Opas liittyen kuulovammaisen liikkujan kohtaamiseen. Videon tarkoituksena on antaa ihmisille oivalluksia, miten kuulovammaisia liikkujia voi kohdata. Kuulovammaisia liikkujia on ihan laidasta laitaan. Osa on täysin kuuro- ja viittomakielisiä, osa käyttää viittomakielen tulkkia, osa saattaa puhua itse ja kuulee itse jonkun verran. Osalla saattaa olla käytössään jonkinlaisia apuvälineitä. Oppaan avulla ymmärrystä ja kohtaamista sujuvoitetaan. Okei, niille varatuille kahvoille ja sitten hyvä ryhdikäs veto. Joo, siinä hyvä. Ei tarvi suoremmaksi. Jalkoja työntää. Joo. Hyvä, koita laittaa lukot päälle nyt. No ihan tosi hyvin. Ihan hyvin. Mites teillä? Tosi hyvin kulkee. Tämmönen pyörätreeni antaa hyvän hien päälle ja sen jälkeen tehokkaassa treenivaiheessa vältetään loukkaantumisia ja lihasvenähdyksiä ja muita ikäviä asioita. Mä en ihan ole tyytyväinen nyt tähän liikkeeseen, mitä hän tekee. Se tekee nyt ihan väärin tuon. Okei, hei, tosi hyvin sul menee. Et sä ehkä suoristat vähän liikaa, et jätä vähän koukkuun, niin ei käy haavereita. Mä kerron teille kokemuksia liikuntaviestinnästä kuulovammaisena. Esimerkiksi jos on joku ohjattu tilanne, haluaa valmentajan ohjeita kuunnella ja katsella, niin ympäristön pitäisi olla sellainen hyvä, että on tarpeeksi hyvä valaistus. Ei saa olla liian kirkas, ei, niin kuin esimerkiksi auringonpaiste tai liian pimeäkään. Jos on liian kirkas auringonpaiste, ei näe ohjeistusta. On mieluummin, että aurinko tulisi takapäin, jolloin pystyy seuraamaan ohjeistusta hyvin. Myös jos kerrotaan ohjeita, niin valmentaja ei olisi hyvä kertoa ohjeita samaan aikaan kuin tekee. Koska jos me käytetään meidän tulkkia ja tulkkiviittoa ja sitten samalla valmentaja näyttää, niin se on huono, vaan olisi hyvä kertoa ensin ohjeistukset ja sen jälkeen näyttää se liikuntasuoritus. Yeah, hyvä. Hei, muista suora selkä. Ja alemmas. Alas ja ylös. Hyvä! Moikka, mä oon Oona ja salibändi on mulle todella rakas laji. Kun olin nuori, pelasin salibandia, mutta lopetin salibandia sen takia, koska mua kiusattiin ja koin olevani ulkopuolinen. En kuulu kaikkea, mitä joukkualaiset puhu peleissä, pukuhuoneissa ja treeneissä. Ja piti käyttää energiaa siihen, että saiko selvää. Se uuputti mua todella paljon ja se ei paljon motivaatiota. Sen takia lopetin. Mutta vuosi sitten annoin uuden mahdollisuuden salibändille. Tilanne on aivan toisinpäin. Nyt koen olevani yksi joukkualainen, mikä on parasta. Ja olen myös kasvanut henkisesti todella paljon. Ja ymmärretään, että ihmisiä on monenlaisia ja erilaisia. Että saa olla ylpeä itsestäni. Ja uskalla myös sanoa asioita ääneen, esimerkiksi mitä ja voitko toistaa. Nyt vaan kaikki avoimin mielin ja avoimin asentein rohkeasti kohtaamaan kuulovammasta liikkujaa. Kysykää, miten tämä kommunikointi lähtee tästä. Siitä tulee ihan mielettömän hyvä fiilis ja voi saada molemminpuolisia onnistumisen tunteita. Nyt vaan rohkeutta peliin. Hei, miltä sulta se treeni tuntui? No oli ihan hyvä treeni, tosi joo. En ole pitkään aikaan treenannutkaan, Hei, mulla on nyt vähän kiire, mun pitää lähteä kotiin, mutta nähdään ensi viikolla. Joo, nähdään, moi moi! Hei, sä unohdit tän! Totta!
Mä ihmettelinkin, puuttuuko multa jotain. No niin, nähdään, moi moi!